Moi, minun nimi on Victoria ja olette mun kanavalla Vika Silmukka. Minun lempinimi on Vika lyhyesti Victorialta. Sen takia kanavan nimi on Vika Silmukka, koska onhan mun silmukossa aina vikoja. Tämä on neuleaiheinen YouTube-kanava ja kuvan video sen takia, että haluaisin näyttää teille minun neuletyöt. Että mitä mä oon neulonut, mitä minä teen, mitä mä edistän, mitä mun puikoilla. Toki olen myös joskus virkkaan ja teen kaikkia muita käsityötä, mutta enemmäkseen kyllä neulon. Minä itse tykkään tosi kovasti katsoa neula-aiheisia YouTube-kanavia ja mulla on suosikki neuletubettajia. Ja jotenkin tuntuu, että minä haluaisin osallistua keskusteluun. Et ei pelkä vaan katsoa ja hihittää ne muiden kanssa, mutta myös kertoa oman tarinan, näytä omat neuletyöt, että olisi vuorovaikutus. Olen jo miettinyt tosi pitkään, että aloittaisin videon neuleminen. Ajattelin jo tosiaan tosi pitkään, että mä aloitaisin videon kuvaaminen ja varmaan jo muutama vuotta, mutta jotenkin aina varmaan se suurin osa on se kieli. Et jotenkin jännitti, että mitä mä saan asiat selittää, minkälainen vastaanotto tulee. Mutta nyt siis minä kuvaan ja jos en tykkää siitä, miltä se näyttää ja miltä minä kuulostan, niin minä vain en julkaise sitä. Toisaalta, jos joka kerta pelkään siitä, enkä edes kokeile kertaakaan, niin ei sitten varmaankaan ikinä voi tietää, että ehkä löytyykin mulle neulekavereita. Tosiaan olen tämän harrastuksen parissa yksin, että minun ystävien piirissä tai tuttujen piirissä ei ole semmoisia neulevia ihmisiä tai niin hulluja kuin minä, jos näin vain sanoa. Vai neulon joka kerta kun on mahdollista, joka hetki kun on mahdollista, joka paikassa kun on mahdollista. Mutta mun tuttuja ne neulee silloin tällöin joskus, niin ei ole semmoista ihan niin isoa intoa kuin sitten minulla on. Niin mikä siis pointti? Koko se pitkän puheen pointti oli se, että neulan yksin. Että ei ole semmoisia kavereita, kenen kanssa voi istahtaa ja sitten neuloa ja puhua näistä erilaisista neuleohjeista ja tekniikoista. Niin kuin vähän jotenkin, ne ei neulo paljon. Ja sen takia jotakin tuntuu, että haluaisin jakaa ja puhua ja osallistua keskusteluihin, olla vähän aktiivisempi. Asun tosiaan Kymenlaakson alueella, Kouvolan alueella, Myllykosken kaupungissa. Ja että jos on tässä joku neuloja, joka asuu kanssa Myllykoskella, että moi, laitakaa viesti sinne kommentteihin ja nähdään joskus tässä. Ehkä voidaan yhdessäkin kuvata videoita, koska minä tykkään, kun on kaksi ihmistä ja ne keskustelevat keskenään. Ja tämmöistä elävä keskustelua ja semmoisia hauskoja videoita, kun ihan vain yksin höpöttää. Vaikka tommoset on tosi hyvät tubettajat, joka tekee näinkin, että minä tykkään katsoa näitäkin videoita. Mutta mitä jos me aloitetaan noista mun valmistöistä? Eli ne työt, mitä tämän vuoden puolella on tullut valmiiksi tai siis tehty valmiiksi. Niitä ei ole kovin paljon. Enemmäkseen varmaan sukat, mutta siis aloitetaan nyt sitten siitä paikajärjestyksestä. Sori, mulla on nyt siis nenä punottaa. Mä istun ulkona yhtäkkiä alkoi nenävuotta, et en tiedä mitä nyt on tässä ilmassa. Et en allergiko mihinkään, mutta ei ole allerginen. Mutta jotain tässä nyt semmoista. No, katsotaan nyt sitten. Minä avaan vaikka tosta mun ravelryä. Katson siitä, että mitä mä oon tehnyt. Ja koska täytyy sanoa, että minä en muista noiden
suunnittelijoiden nimiä, eikä, no ehkä langan nimiä vielä muistan, mutta ei mitään koska tehty, mitä tehty. Ja tänä vuonna aloitin itse asiassa lisäämään kaikki mun projekt Ravelryn. Olen siinä jo monta vuotta Ravelryssä, mutta ei koskaan niin lisännyt siihen, ei varastoa eikä mun työtä, mutta tänä vuonna sitten päätin, että minä sen teen ja itse asiassa tykkään siitä kovasti, koska ne on jotenkin kasassa kaikki samassa yhdessä paikassa, ei noita 100 miljoonaa vihkoa, mihin mä kirjoitan, 100 miljoonaa lappua, mihin mä kirjoitan, sitten mä ei ikinä löydä, sitten mä ei ikinä ymmärrä, mitä mä oon siellä lapulla kirjoittanut tai mihin vihkoon kirjoittanut, niin tää on vähän semmoista niin sekava meininki mulla sit ollut. Ja sitten nyt mä aloitin lisäämään tähän ja se on nyt hyvä. Ja toivottavasti mä pysyn siinä tommosessa niinku järjestyksessä, että mä lisäilen sitten kun on tehty. Ja aloitetaanpas niistä valmista töistä ja jos mä katson tätä Ravelrytä, niin ensimmäinen työ mulla oli valmis maaliskuun lopussa, mitä ei varmaankaan pitää paikansa, mutta täytyy sanoa, että mä en muista yhtään, mitä mä oon tammi-helmikuussa tehnyt. Voi olla, että ei tullutkaan mitään valmiina, koska silloin tilinpäätösaika, ne on kaikki kiireisemmät ajat. Mutta aloitetaanpas nyt sit siitä, että no niin, voisiko nyt parempi. No katsotaan, se ensimmäinen työ oli tommoiset ihanat lapaset. Näkyykö? Näkyy. Minä katson, mulla on taas peili takana. Minä katson, mitä sieltä näkyy. Tommoiset lapaset. Ja nämä oli mun pojan pyynnöstä ja poikani täyttänyt 13. Se nyt jo yläkoululainen. Ja tommoset lapaset hän sit pyysi minulta. Jep. Ja toisaalta puolelta ne on tommoset. Ja tää on Angry Mittens. Ja jos minä nyt katsotaan mitä tästä niin lukee mulla. Ja nämä on Ravelrystä ostettu ohje. Ja ohje on Sandy Lamp, se suunnittelija. Ja ohje tosiaan oli englanninkielinen. Ja lankana tässä mulla oli vihreänä oli West Yorkshire Spinners The Croft Aran. Iso nimi. Tuommoisen ihanan vihreä väri. Poikani tykkää tosi kovasti vihreästä väristä, kaikesta vihreästä väristä, niin tämä oli sitten hänen valinta ja ohjekin hän itse valitsi. Mä ihan vahingossa löysin sen ohjeen, näytin hänelle, hän sanoi tietysti, että hän haluaa ehdottomasti. Ja valkoisena mulla on mun jämälangoista 7 veljestä. Ja tommoset ihanuudet tuli, aika semmoiset niinku villit. Katsotaan, mitä hän nyt sitten koulussa niitä käyttää. Ja periaatteessa ne on sitten tehty ihan ohjeen mukaan muistaakseni. Ja puikot mulla oli... Ei, kun puikot mulla oli eri. Joo, mulla oli eri puikot. Mulla oli puikot 3,5 tässä. Kirjoneule oli 3,5 ja resoorit oli 3,25. Nyt muistan, miksi tein näin, koska nämä niin kuin oli lapsen lapaset, lapsen käteen lapaset, niin sen takia mä mietin, että mä teen vähän niin kuin, tiukkampi, että se olisi niin kuin mennyt lasten käteen, että ettei olisi kovin leveät, mutta täytyy sanoa, että ne on niin kuin mennyt munkin käteen ihan hyvin. Mulla on vähän tossa niin kuin jotenkin peukalo vähän liian pieni, mutta eiköhän sit pojalla, niin se on vähän pienempi itse peukalo kuin mun, mutta siis katsotaan, että ainahan tässä voi purkaa ja korjata, jos on tarvetta. Jep, ja paljon mulla meni lankaa. Ja lanka mulla meni, vihreätä mulla meni 69 grammaa ja valkoista meni 32 grammaa jämeistä. Näitä tommosia villiksiä tullut.
Ja en muista paljon maksoi ohje, mutta löytyi Ravelrystä ja myös löytyi mun projektissa ja mä oon Ravelryssä kanssa nimillä Vikasilmukka. Sitten seuraava valmistyö mulla oli työ, mitä minua nyt ei ole mukana. Ja se on semmoinen Freja huivi. Tärisee varmaan tuossa kamera, kun tässä pöytäkin tärisee. Freja huivi, se on semmoinen iso huivi. Ja netistä mä löysin sen kavion. Ja neulonnut tuommoista lankasta, kun se on virolainen lanka, se AD-long kauni. Ja tämä on se ohuin versio. Oliko se 100 grammassa 200 metriä ja oliko se sitten 8/1 se paksuus. Tommonen väri. Näkyykö? Joo, mä nyt hahmotan vielä, mihin pitää näyttää. Tommonen väri, ja tässä on semmoset niinku ruskeat ja semmoset niinku vähän harmaa ja veikeä ja no ei se nyt harmaa, no on se siellä harmaakin. Ja ne on tommoset niinku, tää on niinku mun jämät, mitä jäin, ne on semmoset vyyhdissä. Mitäs siitä, en tiedä. Ilmainen ohje ihan netistä löysin, se kuvion Frejan nimeltä ja neulonut sen ohjeen mukaan ja olen lisännyt siihen vielä noita helmejä. Ja minä laitan tähän kuvan, tai videon varmaan laitan vaikka tuon päälle, koska mulla nyt ei ole enää sitä työtä mukana, kun se meni lahjaksi. Ja neuloin tästä lankasta sen takia, koska tää on mun stashista ollut se lanka ja tää on niinku, ei ole mun väri ollenkaan. Et mulla ei ole syksyn värit sovi ollenkaan. Ja mä neuloin sen mun niinku tutulle lahjaksi, tai siis mun toimitusjohtajalle lahjaksi, semmonen huivin. Mä oon tosi pitkä halunnut sen huivin neuloa, koska itse asiassa niinku mun neulomisuran jo tässä Suomessa aloitin heti huiveista, semmoista isosta pitsihuivista isoista. No, koska en tiedä miksi. Ihan vaan, en mä nyt mitään helppoa aloiteta tehdä, että pitää heti haastetta olla. Ja nyt mulla on huvittanut tehdä huivi. Mä oon varmaan jo puoli vuotta jotenkin halunnut sen tehdä ja mä oon tehnyt sen ja aika nopsa mä oon sen tehnyt. Ja tämäkin tuli valmiiksi tuo mun Ravelryn mukaan maaliskuussa. Ja jos minä avaan nyt tässä mun projektit, niin itse asiassa tässä löytyi niin mä löysin sen huivin varmaan. En tiedä, mulla tässä lukee Renate Haikler suunnittelija, mutta mä löysin ihan niinku netistä ilmaisena sen ohjeen. Et en oo, täytyy sanoa, että en ihan varma, onko se juuri tämä, mitä mä olen neulonut, että se on se suunnittelija. AD-long Artistic 8/1 lanka, niin kuin mä sanoin, ja tätä meni, se väri oli sand, ja tätä lanka meni 113 grammaa, mutta mä en muista, onks mä niinku, miten mä oon punninut sen. Olisiko mä punninut varmaan vyyhdin. Mä tiesin kuinka paljon mulla oli vyyhdissä ja sit mä oon punninut tämä jämää. Ja sitten mä päättelen, just näin, sitten mä päättelen kuinka paljon sit meni huivin, koska helmeiden kanssa sehän niinku painaa tosi paljon enemmän. Eli tämä oli tässä sitten. Seuraavaksi mä oon neulonnut, otan lähemmäs nyt mun projektit. Ne on sitten tässä. Onko se nyt tässä? Kyllä se nyt tärisee mun pöytää, kun minä tähän kompaston koko ajan. Ja seuraavaksi mulla sitten oli semmoinen valmistuja kuin Lyön Sweater Junior.
se oli Petit Knit ohje. Näkyykö tässä? Mikkikin vissi ihan väärällä puolella. Laitetaan se tähän. Ja no se on nyt vähän semmoista niinku huonossa kunnossa, tai siis vähän semmoinen ryttyinen, ja koska minä otin suoraan mun pojan matkalaukusta, kun se on käynyt puolison ja vanhempien luona yöksi, ja tämä oli sitten mukana. Mä en tiedä käyttikö sitä vai ei, mutta todennäköisesti ei. Mutta tämä on nyt vähän semmoinen lanka, että sitä niinku laitat, se jotenkin rypistyy, saisiko näin sanoa, vai tulee semmoista niinku ryppyjä siihen ja semmoista kohtia niinku huonoja, mutta vähän sitten kun se vähän niinku rentoutuu taas jossain niinku eri asennossa, niin sitten se niinku menee paremmaksi. Ja tosiaan tämän niinku, Petit Knitin ohje ostettu, ja lankana mulla tässä oli tommonen Baby Proof Merini, eli 100% merino villa. Tommonen, jos mä laitan tähän merino villa. Tommonen omenan vihreä väri, se muistaakseni nimikin oli omena, ja se oli ostettu Adlibriksestä ihan kauan sitten. Ja tässä on 50 grammassa 150 metriä. Ja senkin mä oon neulonut jotenkin aika nopsaa, ihan niinku innostunut siitä ja neulonut aika nopsaa, ja tähän meni 279 grammaa, eli sitä melkein vajaa 6 kerää. Tämä oli niinku, semmoista isoista neuletöistä ensimmäinen ohje, mitä mä oon neulonut Petit Knitin. En osaa sanoa ihan oikeasti. Yritän sanoa toisin sanoen. Mä olen neulonut Petit Knitin ohjeita. Joo. Olen neulonut käyttäen Petit Knit ohjeita, mutta se oli mikä se oli, Sophie Scarf oli, ja sitten mulla oli Berlin Scarf. Berlin Scarf itse asiassa on vieläkin mulla puikoilla, eli se on mun keskeneräisessä töissä, mitä odotan syksyä. Mutta semmoisen niinku iso työ oli siis ensimmäinen, mitä mä olen hänen ohjeella tehnyt. Ja täytyy sanoa, minä olen tykännyt. Se on jotenkin, mun aivoille oli selkeä, että tee sitä, tee tätä, ja niinku riviltä, ja niinku, en tiedä, siis minä tykkäsin. Et minä vaan lukenut, että tee siitä mä teen, sitten taas lukenut, tee siitä mä teen, ja sitten tee siitä, tee tätä, ja sitten hyvin meni. Ainoa, sen mä en ole ymmärtänyt, miten tämän osan tehdä, koska minä katson valokuvia, siellä on tuommoista niinku 2 semmoista niinku riviä silmukoita tuossa niinku vaaka-asennossa. Ja minä kun teen sen 2, yritän nyt tehdä, mutta olen niin huonon näköinen. Mutta se voi johtua siitä, että minä olen tässä niinku ensimmäisen silmukon nostanut neulomatta. Ehkä sen olisi pitänyt neuloa. Siellä lukikin neuloa oikea, mutta ei minä siis niinku jotenkin en hahmottanut, niinku pitäisikö se neuloa, vai onko niinku ylipäätänsä yleensä ensimmäinen silmuka nosteta neulomatta, että mitä pitää tehdä. Ja mä niinku menin vanhaan tapaan, minä olen nostanut neulomatta. Ja sen johdosta ne oli siis tosi löysät ne silmukat ensimmäiset, mistä piti nostaa näitä silmukoita. Ja no, sekin ei ole mitään huono. Vähän se niinku kirraa, mutta ei se nyt mitään. Ja tässä vielä semmoinen modaus oli, että minä olen neulonut pienempää kokoa. Poikani on nyt 13, ja mä muistaakseni, en muista mikä koko minä olen katsonut, onko mä tässä jossain muuten. Niin koko oli 10-11, mitä mä otin, koska minä katsoin rinnan ympärys, ja rinnan ympäryksen perusteella se koko
10-11 oli sopiva. Koska mun poika on siis niinku pienikokoinen, lyhyt. Mutta sitten kun minä laitoin sen hänen päälle, ja kaikki pituudet olen tehnyt ihan sen jo isomman koon mukaan. Ja hän halusi vähän pidemmän, mitä mun mielestä on vähän liian pitkä, että mä voisin lyhentää. Mutta katsotaan vielä, mitä kun se koulu alkaa, jos ei sitä käyttää sen takia, tai jotain menee niinku siitä johtuen, jos sitä ei käytetään, niin sitten minä niinku vähän purkaan ja melkein 5 senttiä olisi ottanut pois, jos ei enemmän. Minä laitan tähän kanssa kuvat, miltä se näyttää hänen päällä, ja se tuli nafti noissa hartioissa. Ja sitten kun hän kasvaa vielä, niin mä vähän pahan pelkän, että sitä ei hänelle riitä leveys tai hartioissa. Eli olisi pitänyt varmaan tehdä ihan sit oikea koko. No mutta tehty mitä tehty, ja lanka oli semmonen, mitä ei mahtunut enää mihinkään lankakaappeihin, ja se oli ihan niin kuin meidän makkaren lattialla, ja se minua ärsytti. Ja minä nyt halusin niin kaikki lankat, mitä on niin kuin lattialla, mille ei löydy mitä paikkaa, mitä ei ole ikivanhoja, mä halusin niitä neuloa. Ja tää oli nyt sitä johtuen ihan vain nopeasti otettu ja nopeasti neulottu. Ja siitä tuli semmoinen tosi laskeutuvaa, niin kuin se merino varmaan onkin, mutta minä jotenkin itse kaipasin vähän pienemmät puikot tai joku mohairalanka mukaan, että se ei olisi ihan niin lörpö. Minä kuitenkin enemmän tykkään, kun se on semmoinen niin kuin joku rakennetta, eikä tämmöinen niin kuin hörpölörpö. Mutta se on nyt mitä on, ja poika tykkää, ja yllättäen hän sanoi, että tämäkin hänelle pistelee. Mutta se niinku ei voi olla. Se ei vain voi olla. Ei tää kyllä pistele. Hän on niin vaativa noiden vaatteiden kanssa, kun sitä pistele kaikkea. Ja ei saisi olla pistele, vaan minä olisin halunnut hänelle neuloja luotolainen ja kaarokeneuloja, vaikka mitään, mutta kun pistelee. No, ehkä se oli vähän hikinen just sillä hetkellä, kun se sitten kokeili, ja sitten tuntui hän pistelevältä, mutta no, en tiedä, katsotaan. Eli tämä oli tässä. Sanoinko minä kaiken? Mitäs mulla oli? Puikot. Onko mulla tässä puikot? Puikot numero 4 oli. Ja pääsinkö mä tiheyteen? En ole merkannut, oliko sama tiheys kuin ohjeessa, mutta mulla oli 20 silmukkaa per 10 senttiä. Ja 30 kerrosta. En tiedä, en ole nyt tässä en vissi vielä tarkistanut, että onko se sama kuin oli ohjeessa, mutta jatkossa minä aloin nyt sitäkin seurata, että mä sitten teen itsellesi semmoiset niin kuin joskus yhteenvedon, että minkälaisen lankolla ja tyypillä mulla minkälainen tiheys mulla on. Että sitten pystyisi niin kuin vähän helpommin hahmottaa noita asioita ja muistakin. Sitten seuraava valmistyö olihan tämä. Ja tämä on kanssa Petit Knitin ohje. Ja tämä on Monday Sweater. Ja tämä minä katson, mä katson nuorien tyttöjen YouTubea, tai siis nuorien naisien. Hetki pieni. Lankajuorutko? Oli Anni ja Roosa. Et jos mä väärin sanoin YouTube-kanavan, niin minä laitan tuohon johonkin kirjoitan. Mutta Anni ja Roosa. Ja Roosalla oli samanvärinen Monday Sweater. Ja hän on sitä neulonut. Ja mä kun katson sen videon, minä päätin, tämä on se. Minä haluan tän. Ja lanka löytyi kanssa makkarin lattialla olevalta kassista, vai miksi sitä nyt sanotaan. Eli siis niin kuin just se mun idea, että mä haluan pois ne langat, mitä on lattialla. Ja lankana oli Baby Merino. Väri oli Hot Pink. Tommonen lanka oli Baby Merino. Ja
mulla oli 4 kerää tuommoista niin novita tuulia. Ja minä siis oletin, että ne on samanvärisiä, mutta nehän ei ole yhtä lailla samanvärisiä. Ne on ihan eri sävyisiä. Mutta tästä pinnasta tuli niin kiva ja ihanaa. Ja se meni semmoisen niin kylmyyden. Vähän niin kuin se mohair teki siitä vähän kylmempi väri. Ja hän sopii mulle ihan mainiosti. Tykkään tästä ihan kamalasti. Mä neulon sen tosi nopeasti. Ja kiitos Roosalle. Minä just neulonut niin kuin hän sanoi, että otin vain, en mallitilkua, en mitään, minä vain neulonut sen ja neulonut ja en edes kokeillut päälle vasta sen jälkeen, kun mä olen sen pessyt. Ei kun valehtelen, kokeilen sen jälkeen, kun oli kaikki langat päätelty. Minä olin saaressa ja mä kauheasti halusin laittaa sen päälle, siellä oli juhannus ja minä olen laittanut sen päälle. Minä tyylin 10 työpäivän aikana sen neulonut, no siis tosi nopeasti. Minä niin kuin joka paikassa sen neulonut. Ja se oli koko S. Ja puikot mulla oli 3,5 ressorit. No ressorit mä oon tehnyt ihan perus, en tehnyt niin kuin Roosa, en ole tehnyt kiertoa joustinta, koska minä inhoan sitä. Ja sitten mitäs vielä, mutta siis vartalo oli sitten taas 4 puikoilla ja lanka meni 2007 metriä yhteensä. Eli hot pinkia, eli merinoa Adlibrexin, se Adlibrexin kanssa baby merino, se on varmaan sama aika ostettu kuin tuo vihreä. Tätä lankaa ei ole enää olemassa. Missä se on poistettu valikoimasta. Ja mikäs tässä nyt oli? Tätä meni 280 grammaa, melkein 6 keriä. Kerä on 50 grammaa. Ja sitten novita tulia on mennyt vajaa 5 kerää. Ja kerä on, no varmaan kaikki tietää, 25 grammaa ja grammoissa meni 111 grammaa ja väri on fuksia. Ja no mulla oli 4, eli mä 5 mä joudun ostamaan. Mulla taas jäi 14 grammaa, niin en tiedä mihinkä sen voisi johonkin pipoon laittaa, mutta en tiedä, se varmaan vähän pistelee, jos niinku otsa laitetaan, jos olisi pipo, mutta en tiedä, kyllä sen varmaan joku käyttö löytyy, mutta sitä nyt luulin, että varastosta lähti kaikki, varastosta lähti puolet noista pinkeistä ja joudun tähän nyt ostamaan tätä lankaa ja 1 kerran ja jäi sitä 14 grammaa. Ja ohjen tiheys oli 21 silmuka 10 grammassa ja 28 riviä. Ja mä tässä neuloin tiheämpi. Mulla oli 22 silmuka, eli 1 silmuka tiheämpi. Ja riviä mulla oli 26,7, no melkein 28, pikkasen vähemmän. Mutta siis aika lailla on mennyt siihen tiheyteen, mitä ohjeessa oli. Kans tykkäsin tuossa kovasti ohjeesta ja varmasti ne on lisää. Ja siis tähän on ihan perusraglan pusero, mitä mä voisin ihan hyvin itse laskea. Mulla on mitä ongelma sen kanssa, mutta minä ostan ohjeita sen takia, että mä en halua miettiä. Mä haluan ottaa puikko, mä haluan ottaa sopiva lanka ja vain neuloa. Et ei tarvi laskea, ei tarvi miettiä, ei tarvi mitään. Ihan vain niin kuin neuloin ja sitten se on bam ja valmis. Ja ihan hyvä tuli. Itse asiassa mulla on aika usein, niin kuin mä niin kuin jotain innoilla teen neulon joku työ ja niin kuin äkkiä otan ja en kokeile mitään ja ihan niin kuin vain teen. Ja sitten sitä tulee aina hyvää. Ja tämä on tällä hetkellä käytetyin neule. Tämä ei ole ainoa mun neule, mutta tämä on niin kuin käytetty neula. Ylipäätänsä mulla on jostain syystä tosi vähän niin kuin neulotöitä, paitsi villasukkia. Itse asiassa niitäkin varmaan 3 paria, vaikka minä niin neulon aika paljon. En tiedä mihin ne menee. Välillä tuntuu, että mä neulon niin koko ajan, mutta mitään niin ei ole tehty.
nyt kun katson Ravelryä, niin kyllä se on nyt tehty. Ne on vain mulle tehty. Ne onkin muualle tehty, muille tehty. Okei, eli mä laitan tästä kanssa kuvat tästä puserosta, mitä mun päällä on ollut. Ja tosi ihana tuli ja mä oon niinku koko sitä ajasta, kun mä oon sen neulonut, sitä ajasta lähtien mä oon käytänyt sen joka päivä. Ja loman aikana mulla oli 4 viikkoa lomaa. Mä oltiin veneilemässä saaressa ja me siis käytiin siitä joka päivä. Et päivällä aurinko, illalla kylmä heti päälle ja tosi mukava, tosi mukava. Mä tykkäsin, lämmin, kevyt. Siis mä olen tosi tyytyväinen. Mutta jatketaan. Seuraavaksi mulle on sitten, minä näytän sitten teille ensin tommoiset villasukat. Ne on aika semmoiset neonkeltaiset sukat. Ja tämä mä olen testineulonut. Ja tämä on nostalgiasukat. Ja suunnittelija on Wooly Knits. Ja tämä löytyy Ravelryssä. Ja koko mä oon neulonut 2. Ja puikot mulla oli 225. Ja lankana mulla oli semmonen kuin Silsox Disco Hobby. Semmonen neon keltainen väri ja tää on aika ohut lankaa ja tää on niinku, mitäs tässä on? 100 grammassa 400 metriä. Se on ihan perus sukkalanka, sen 75 villa ja 25 polyamidia. Ja näistä sukista löytyy vähän pidempi versio ja lyhyempi ja mä haluaisin lyhyet. Ja mä testineulon aikana neulonut 1 sukan ja toisen vain aloittanut. Ja nyt olen saanut ihan itse asiassa varmaan viime viikolla, kun mä sain niitä valmiiksi. Ja mä tykkään tosi kovasti. Siis ohje oli tosi hyvä. Ohje oli tosi kaunis. Ja sukista tuli ihan mahtavan. Ihanat. Tommoset. Ja täytyy sanoa, että minä en niin kehtaa niitä laita päälle. Et ne ovat niin kauniit, että en tiedä. No, ne nyt varmaan istu. Ne nyt sitten on mun kotona. Siis istu jalassa tosi hyvin. Ja ne on varmaan sitten kotona ja itikkä. Ja odottaa varmaan sitä aikaa, kun minä niin uskallan nyt käyttää. Ja joku juhla varmaan pitäisi olla. Joku tunnelma pitäisi olla. Ja aika kova tiheys mulla täytyy sanoa olla. Mulla oli 24 silmuka 10 grammassa. Aika niinku tiukka mie neulon sukkia, mutta mie tykkään, kun sukat on tykyistuvat ja ne on semmoset niinku hyvät, ei lörpää missään, koska ne ylipäätänsä ne niinku venyy. Taku varmasti, mulla on pojallakin tästä lankasta, vihreästä lankasta neulottu ihan perussukat ja nehän venyi. Itselleni on tommoset nilkasukat, kans vihreät, ja nehän venyi. Niin mä tiedän, että ne venyy, niin se alun perin pitäisi olla tarpeeksi tiukka, että siellä on sitten kun ne on venynyt, niin on kuitenkin hyvin istuvat sukat. Ja lanka mulla meni 59 grammaa noihin lyhyen sukkiin. Ja koko mä oon neulonut 38-39 koko 2, jos mä sanon. Ja ohi löytyi Ravelryssä ja nimeltä Nostalgia Socks. Mä jätän vielä kaikki neuletöiden nimet, suunnittelijat ja niiden linkit niiden ohjeeseen Ravelryhyn. Tossa, mikäs tässä videon alla, mikä se on infokentään. Eli tommoset ihanuudet tuli, tykkään kovasti. Sitten mitä sitten? Seuraavaksi siirrytään siihen mun valmiit, ei vielä siirrytään tähän. Näytän teille ensin nämä sukat. Nämä ihanuudet. No tämä on Novita 7 veleslankaa ja tämä on muistaakseni
Mikä se sitten olikaan? Se ei ole Tokmannista ostettu kanssa, se ei ole Novita 7 veljestä, mutta se on joku muu sit vastaava. En nyt täytyy sanoa, että en muista mikä sen nimi olikaan, mutta ihan sama paksuus ja sama 70% villaa ja 25 polyamidia. Itse asiassa nämä on jo uudet, tuommoista mustikkamaitoväri, se on 80% jo villaa Novitan 7 veljestä. Tämä on uusi, mutta tämä on sitten vielä toi 75%. Muista mikä se nyt on ollut. Se on vähän edullisempi vaihtoehto kaupasta kuin toi Novitan lanka. Ja nämä on tehty jämälangoista. Ja tähän olen ostanut lankaa ja olen inspiroinut Finarten matosta nimeltä Harmonia. Ja mulla on tää matto kotona ja jos minä nyt löydän kuvia, mä otin kuvat tästä niin kuin sukista ja matosta, minä laitan tähän jos löydän, mutta joka tapauksessa ne löytyy mun Instagramissa ja linkin mun Instagramin mä jätän kanssa tonne infokentään videon alle. Ja nämä on ihan perussukat, mutta minä halusin, että kun mulla on tommonen matto, niin mä halusin samanlaiset sukatkin. Ja näitä sukkia mulla itse asiassa ei ole edes varmaan Ravelryssä, niin kuin ei olekaan. Pitäisi varmaan lisätä. Nämä tuli kans tänä vuonna. Nyt täytyy sanoa, että en muista mitä grammoissa meni mitään, mutta ihan perussukat. Ja tavallinen, tämä on ranskalainen kantapää ja tässä on se vähän semmoinen niin kuin ristin vahvistettu kantapää. Ja en mä tykkää niistä niin kovasti, että voi että. Sitten mulla oli vielä yhdet semmoiset, mutta itse asiassa näitä mä oon neulonut jo viime vuoden puolella. Ja näitä neulonut, tää on kanssa 7 mun varastosta ja toi semmonen sinappivärinen väri, se on isoveli jämälangoista. Ja minä osan tietoista neulon sukkia ja mä varmaan kaiken eniten neulon sukkia ja monta vuotta ja tiedän varsinkin 7 veljestä langasta tai sen paksuista langasta, että millä puikolla ja minkälaisen jalkaan kuinka paljon silmukoita pitää luoda, mutta tämä oli joku oikosulku. Mun piti neuloa sukat mun tuttavalle kokoa 42. Ja minä menin hän Novitan sivulle, siellä on ne ilmaiset ohjeet, sieltä se on tämän löytänyt ja se on joku arkistoversio. Ja mitä mä nyt en muistanut, että siinä arkistoversiossa on aina jäätävän isot sukat tulee noista ohjeista, ne on jotakin jäätävän määrä silmukoita. En tiedä, oliko silloin niin kuin lanka ohuempi vai mikä siellä oli, vai ihmiset tykkäsivät enemmän niin ylisuurista sukista. Mutta minä siis niin kuin miettimättä asiaa pidempään olen ottanut puikot ja lankat ja aloitanut neuloa. Ja sitten matkan varren totesin, että tämähän on liian suuret. Että nämä niin kuin leveydeltä ei niin kuin mitenkään mene miesjalkaa koko 42, ei millään. Ne on isot. Että nämä pitäisi olla joku 45-46 semmoiset. No, minä sitten vain en halunnut purkaa mitään, minä vain jatkoin neulomista ja tehnyt semmoiset isot sukat ja ehkä sille joskus löytyy omistaja. Ja tässä nyt kokeilen sitä kuviota, tykkään kanssa tosi kovasti neuloa niin kuvio. Ja totesin kanssa tässä, että vaikka värit näyttää kerissä ihan niin kuin erottuu toisistaan, mutta ne ei ole enää kuviossa niin selkeästi näkyy. Ne jotenkin niin kuin häviää tässä se oranssi. Ei näky sit selkeätä kuviota, mutta ei se minua haittanut. Minä olen silti tehnyt niitä ja nyt pitää varmaan tehdä samanlaiset vielä joskus. Vähän pienemmät ja vähän eri väreillä. Mutta tommoset niin kuin odottaa omistajaa varmasti joskus löytyy. Mä oon varmaan höpötänyt jo niin paljon, että pitäisikö nyt sitten melkein jakaa ne mun video siihen, että kun ensimmäinen tulisi, että
teettänyt kaikki mun valmiit työt, mitä mä oon teille näyttänyt. Ja sitten seuraava video, jos olisi semmoinen, missä mä näytän mun keskeneräisiä. Mutta tässä vielä 2 valmiita työtä mulla on tässä mukana. Ja 1 valmis työ, mitä ei ole mukana. Ja minä olen osallistunut 7 neuletta tyynyn alle kal. Silloin kuukausi sitten juhannusviikolla. Ja sen kalin järjestänyt, tai siis yhteisneulon ja kalin järjestänyt Silmuka Virta. Tykkään tosi kovasti hänen kanavasta kanssa. Että terveisiä hänelle, jos hän joskus katsoo. Niin, ja tämä oli 1 niistä aloituksista. Täytyy sanoa, mä en nyt muista mikä aloitus se nyt oli. Mutta jos minä tässä vähän katselen mun Instagramia, niin minähänpäs nyt sitten kerron teille, mikä sit se oli. Ja se oli... Tämä oli aloitus numero 4. Se oli 4. aloitus. Ja tämä on Summer Snicker Socks with Ruffle. Ja samalla mä osallistun toisen yhteisneulontan, eli sellaisen kuin yhteinen ohje 2026 KAL, joka järjestää Sirpa ja en muista nimeä. Kirjoitan tähän. Minä en ole kovin kauan katson noiden ihanien naisen YouTube-kanavaa. Ne on Kottonia ja muitakin matskoja kanava. Ja niillä on sitten jonkun, mä en muista mikä se oli. Oliko se sitten kesäkuun ohje? Siellä neulotan ilmaiset ohjeet. Ja nämä tuli aivan ihanat. Minä tykkään tosi kovasti. Niistä tuli valmiit. Ja neuloin niitä Dropsnordin langasta, tommosesta. Ja värinä tässä oli 13. Ja en sano mikä oli värin nimi, koska en muista. Ja näistä tuli aivan ihanat. Tässä on vähän semmoista niinku pientä kuviota. Ja koko mullahan oli, minä tässä niinku sanon teille, jos minä äkkiä löydän nyt sitä. Koko mulla oli, mä en muista mikä koko mulla oli. Se oli jotenkin se ohje, kun se oli ilmainen, niin siellä oli niinku, ei ollut kantapäälle ohjetta siinä ohjeessa, piti mennä jonnekin katsomaan. Ja sitten niinku, kärkikavennuksenkin ei ollut kans mitään ohjeita, kans piti mennä jonnekin katsomaan. No mä en tietysti jaksanut enää mennä mihinkään muuhun paikkaan katsomaan, minä tehnyt mitä minä niinku haluan. Mä oon tehnyt tähän semmoisen tiimalaiskantapää ja ihan perus semmoinen, mikä sitä sanotaan, miksikä sitä sanotaan, nauhakavennus. Ihan vai tos niinku, en ole neulonut tässä niinku silmukoita, en silmukoita, koska mä inhoan noita silmukointia. Näitä musta keltaisessa on sitä tehnyt kärsivällisesti, mutta tässä niin kuin en halunnut mitään tehdä. Ne on semmoista vain vedetty kiinni ja viimeiset. En muista mistä mä oon katsonut, mutta mulla on niinku Ravelrys, mä oon itselleni kirjoittanut muissa, mitä mä oon tehnyt, että mä teen sit seuraavat semmoiset. Ja alun perin halusin kyllä itselleni neuloa, koska on aivan ihanaa lankaa, varmaan kaikille tuttu, kun tässä on, mitäs tässä on, 50 gramma, 170 metriä, 45% alapakkaa, 30 polyamidia ja 25 eli villaa. No, aivan mahtavat, tommoset tosi pehmeät, mä en tiedä miten käytössä, koska mä oon yhdet itselleni neulonut joskus, mutta sitten mulla ei ole kaverille mitä lahjaa, joululahjaa, mä oon niin laittanut sinne lahjapakettiin, eli mulle sitten ei jäänyt, vaikka mä sitten mietin, että pitää itsellenikin tehdä toiset sukat tästä lankasta, mutta enpäs tehnyt. Nyt mä teen, mutta mä olen taas tiukasti neulonut
että tämä kyllä menee mun jalkaa ja menee hyvin mun jalkaan. Mutta sitten kun tämä kaunis kuvio venyy mun jalassa, niin tätä ei enää näky yhtään. Eli jos se olisi pelkää siljaneuletta, niin ei olisi mitään ongelmaa, olisi mulle ihan sopinut. Mutta mä en halunnut, että tämä niinku koko kauneus sit häviää, koska katsokaa, jos sitä liian kovasti venytetään, niin sit ei näy enää sitä. Ne niinku nurjat silmukat niinku venyy eri suuntaan, niitä ei enää näy. Ja se ei ole kaunis. No sitten mä tajusin, että sitten mun olisi pitänyt ottaa vähän enemmän silmukoita. Mulla taas oli 60 silmukoita, mä oon luonut, ja tiheys mulla oli 32 silmukkaa 10 sentissä. Eli aika tiukka mä oon sen neulonut, ja puikot mulla oli 225. Ai niin, väärin nimi, mutta ne oli Old Pink. Nyt mä löysin tässä Ravelryssä. Ja no kun mä tajusin, että ne on pitäisi olla leveämmät, että olisi näkynyt hyvin tätä kaunis pinta olisi paremmin näkyvissä, eikä menisi pieleen, niin minä sitten päätin, että mä teen sitten pituudestakin vähän lyhyemmät, ja tää nyt tuli 37 jalkaa koko ajan, mut kyllä löytyi suvussa, tai siis puolisoni suvussa pienjalkaiset nuoret tytöt, kellä on kapea jalkaa ja pienjalkaa, niin tämä menee sitten siihen. Pukikonttiin. Ja sitten seuraava taas sama ongelma, että tuli liian pienet. Ja tämä oli muistaakseni ensimmäinen aloitus, ja nämä on ihan perussukat Nalle Langasta. Mun jämistä, joo, muistaakseni sekä harmaa että vaaleisinen oli mun jämeistä, ja tästä piti tulla mun puolisolle sukat. Eipäs tullut. Oli niin tiukka käsiala, ja tässä minä muistaakseni luonut kanssa 60 silmukkaa. Ja joo, olen 56 silmukkaa olen luonut, ja puikot mulla oli 275. Mutta tää tuli niin tiukka taas. En tiedä. Minusta tuntuu, että mä en tänä keväänä ensimmäisen kerran neulon sukat, enkä tiedä kuinka paljon silmukoita pitää luoda. Mutta en tiedä mitä nyt on taas käynyt. Isot, pienet. Nallesta täytyy sanoa, että tosi harvoin minä neulon nallesta. Ylipäätänsä minä neulon 7 veiskasta tai sen paksuista langoista, koska ne on käytännöllisemmät, ne kestää pidempään, ne on lämpöiset. Minä tykkään tosi kovasti käyttävillä sukkeet, käytän tosi paljon, koko mun perhe käyttää. Ihan vain kotona kävellä lattioilla. Ihan siis tohveleita ei käytetään viltasukkeja. Ja sen takia 7 veikan kanssa mulla ei ole mitään ongelmaa, mutta Nallen kanssa joku mulla on, ei ole vielä semmoista hyvää ystävyyssuhdetta luotu sen lankan kanssa. Mutta eipäs mitään. Seuraavaksi otan 60 silmukkaa ja kokeilin niillä, että mitä mun tiheydeltä tuleeko sit puolisolleni sukat, koska hän on näyttänyt mulle, että hän on reikä niissä hänen lempisukeissaan, niin hän sitten pitää neuloa toiset. Ja tämä oli yritys. Ja sen huomasin, että vaaleasininen hyvin näkyy raidossa, se on aika rauhallinen, mutta näkyy silti selkeästi. Mutta jos se olisi kirjaneulokuvio, sitä ei olisi näkynyt ollenkaan. Se olisi hävinnyt se väri siihen harmaaseen. Jahas, mitäs tässä nyt vielä? Eli tähän sukkiin mulla on mennyt yhteensä 68 grammaa, ja en ole mitannut kuinka paljon menee noihin raitoihin, mutta nämä on ihan viimeiset raitet meni niin, että mulla ei edes riittänyt siihen viimeisen raitan kokonaan. Mulla viimeisen raitan pitänyt tehdä kirjaneule kuvion, ja tässä näkyy, että tässä ei enää näy sitä ollenkaan, ei erottuu sitä kirjaneulokuvioa. Että kuitenkin se tuli kokonaan käytetyksi, toi vaaleasininen lanka, mistä mä oon ihan tyytyväinen, ja
pyrin siihen, että mun sukkavarasto, sukkalankavarasto, joka muuten minä en ole siirtänyt Ravelryyhyn, että mulla on siellä muut langat, mutta ei ole sukkalankoja, niin se on valtavan iso. Ihan iso. Mun mies välillä ihmettelee, että miten hän tässä niinku neulo näistä langoista, mitä sulla on. Niin. Mutta varmaan ymmärrätte, että eihän se näin ihan aina onnistu. No niin, tästä tuli kuitenkin ihanat kelposukat jollekin pienekaiselle. Joku 34 jalkaa varmaan menee. Niin kuin siellä kun mä täysin, että ne on niin liian kapeat, että miehelle ne ei mahtunut jalkaan, pojalla ne on mahtunut, mutta piti ihan tiukasti vetää. Niin minä päätin sitten, minä teen vain lyhyempi, mutta ne oli loppuun ja ne oli loppuun. Tästä tuli pienet sukat. No, en tiedä. Jos ei ole löyty niin ketään, kenelle voisi niitä antaa, niin sitten ne menee hyvän tekeväisyyteen jonnekin. Onhan se aina tuossa niin joulun alla on tuommoiset sukka- ja lapaskeräykset. Ja oliko se sitten siinä? Ai jaa, niin, en ole kertonut vielä, että yksi vielä työ mulla oli, mitä oli kanssa 7 neuloita tynyn alle kaaliin aikana aloitettu. Ja se oli leputtajan suoja ja se oli virkattu työ. Minä laitan tuohon jonnekin kuvaa ja se oli neulonnettu mun Stashista löydystä Novita Cotton Rescue langasta ja se oli semmonen niin blue. Semmonen niin kuin navy blue varmaan. Enemmän tämmöisen tumman sininen ja 2 kerää meni, tosi vähän jäi. Kerä per 100 grammaa, eli virkattun työnä meni aika paljon ja virkkokoukku mulla oli 3, eli aika tiukasti se on nyt sitten tehty. Ja ihan vain päästä, ihan vain mittailen sen leputteen päälle, että miten se menee ja siihen se nyt sitten meni ja se oli nyt sitten siinä. Tästä päästä sitten varmaan kaikki minun valmiit työt, mitä mä halusin näyttää. Itse asiassa varmaan tuli aikakin paljon kerrottavaa. Toivottavasti ette ole tylsistänyt ja jaksanut minua kuunnella. Todennäköisesti itse en jaksa itteeni kuunnella, mutta jos jaksoitte, niin laittakaa mulle peukkua ja kiitos, että jaksoitte. Heippa. Niin jatketaan sitten keskeneräiset seuraavalla videolla, että ei tule tästä videosta liian pitkä. No, moikka!